Joo, tässä taas. Lähi-idän konflikti tässä Israelin ja Hamasin välillä on saanut aikaa monenlaista tapahtumaa. Ja Suomessa se on saanut yhden toimitusjohtajan niin kuin eroamaan. Tai no oikeemmin toimitusjohtaja puhuu vääräuskoisten tuhoamisesta ja muita vastaavaa. Tässä oli sellainen, no, jonka se laittoi somessa sinänsä, joka kuuluu, mitä lainaan, Aamen maailman Herra kautta mähtävän Koranin pyhyyden kautta niiden, joita sinä lähetit tuhoamaan vääräuskoiset kautta Bahrainin taistelun osallistuneiden pyhyyden. Eli tällainen rukous tai pyyntö tai muuta vastaava. Ja viittaus 600-luvulla tehtyyn taisteluun sinänsä. Ja no, jossa surmattiin aika paljon. Eli tässä on niinku tulkittu sillä tavalla, että tämä on viittaus vääräuskoisen tuhoamisesta on Hamasin tuoreille hirmuteoille ollut. No, tässä vaiheessa sitten päätettiin, että no, toimitusjohtaja ero. Tämä oli Suomen laatupäivystys sinänsä. Ja tässä on kai ihan paikka, joka tarjoaa lääkäripalveluita. Tässä niin kuin näkee, miten ihmiset toimii. Oli miten koulutettu tai älykäs tahansa, niin mielipiteet voi olla vähän mielenkiintoisempia ja äärimmäisiä sinänsä. Tässähän oli se vuosikymmeniä sitten, minäkin itse asiassa luulin, että ihmiset tekee vain tyhmyydestään se, että ne ei ole no, älykkyydeltä niin korkeata älykkyysosa pistemäärä vähäisempi, että ne tekee hirveyksiä. Siinä on kyllä jotain yhteyttä, mutta se ei välttämättä vastaa. Voi olla äärimmäisen älykäs ja tehdä hirveyksiä. Itse asiassa moni hirmuhallitsijakin on ollut äärimmäisen älykäs. Ei se sen takia olisi päässyt valtaan tai pysynyt siellä. Mutta tässä oli pieni tapahtuma suomalaisten puolelta, että toimitusjohtaja no, on vähän tällaisella menolla. No, tässä tapauksessa ero sinänsä. Ehkä tässä voi olla, että tulkitaan hieman vähän liian äärimmäisesti ynnä muita vastaavaa. Sekin on mahdollista. Ehkä se on, kun somessa ihmiset tunaroi ja sanoo jotain, mitä ne katuu sinänsä. Tai no, en tiedä katuko, mutta no, tässä on jälleen mielenlukua. Kuinka, ja siihen, se on vähän vaikeaa niin kuin tehdä varmasti sinänsä. Mutta osoitus siitä, miten Suomessakin mielipiteitä on ja millä tavalla ne menee. Ja pahimmilla on kai siinä, mitä jotkut lähtee tekemään mielipiteittensä puolesta. Tämäkin tilanne, mitä Lähi-idässä on, no pahimmassa tapauksessa lähtee käsistä ja sekin heijastuu tänne Suomeenkin, niin kuin on nähty sinänsä. Jossain vaiheessa, jos se jatkuu tarpeeksi kauan, niin osa ihmisistä päättää ottaa oikeuksia omiin käsinsä ja sitten ruveta tekemään ongelmia täällä Suomessa sinänsä. Ja sekään ei nyt ole auta, että ihmiset levittää somessa kaikenlaista äärimmäisyyttä sinänsä, mutta ehkä se vastakkainasettelu aikaa lopultakin niin sanotusti tullut, koska tätä ei voi rauhoittaa millään tavalla. Jos maailmankäsitykset, ideologiat ja aatteet on niin kaukana toisistaan, että ne on toisilleen vastakkaisia, niin sitten lähtee tapahtumaan jossain vaiheessa jotain. Ja valitettavasti se yltää Suomeenkin saakka. Toivottavasti vaan pysyttäisiin Suomessa sanallisella tasolla, mutta alkaa vähän pelottaa, että se ei välttämättä enää riitä. Osa voi kohta tarttua johonkin muuhun. Toivottavasti ei, mutta ainakin aletaan Suomessakin hermostua, että jotain voi lähteä tapahtumaan. Tässä kaikki. Jatkuu.